Lauri Kuriksi kaatoi sen oman auton kilpurinsa siellä motoparkissa, niin silloin piti niinku nopeasti löytää jostain joku auto, millä hän voisi niinku jatkaa niinku kautta, että kausi ei jäisi kesken. Ja ei tullut mitään parempaa mielellä kuin Seppo Saapolan Chrysleri, niin otettiin kaljat ja konjakit mukaan ja mentiin Sepon tykö saunomaan. Kaupat sai tehtyä ja Lauri jatkoi kautta niin kuin sitten Chryslerilla. Sitten sen jälkeen se Chrysleri seisoi aika monta vuotta tässä Monsan tilalla. Sitten viime vuonna niin kuin Riivo Sinijärvi ajoi sillä Monsalla niin kuin Venäjän kisoja ja ajoi aika hyvin. Hän voitti koko kauden, mutta Venäjän mestaruutta ei hänelle niin kuin ei annettu sen takia, että hän on niin kuin Virosta. Niin katsottiin, että oli hienompi ajaa niin kuin vähän hienommalla autolla siellä Venäjällä. Sitten kokeiltiin häntä siihen Chryslerin rattiin ja katsottiin, että se on ihan sopiva peli hänellä. Niin aina kun ryypättiin välillä, sit ajateltiin, että miten sitä, että Chryslerilla mennään Venäjällä ajamaan, niin kuin, että no se on okei, mutta siihen ei ole niin kuin mitään semmoista touchia, että kyllä se Tsaika on niin kuin aika lähellä sitä Chrysleriä, että päätettiin, että tehdään sitten siihen Tsaikan nokka Chryslerin nokan tilalle ja muu kori jätetään samaksi, että kun ne on kuitenkin aika samannäköisiä. Parim aeg see aasta on 7,7 sekundit ja see on sõidetud kõige halvemal rajal, kus ma sõitnud olen. Et kui võrrelda, kui paljud ütlevad, et Eesti rajad on ebatasased ja siin on raske sõita, siis võrreldes Venemaa radadega on meil ikka väga-väga sile ja väga ohutu sõita. Et ensi vuonna voi olla, et me ajetaan Suomessa, jos me löytetään niinku riittävästi aikaa siihen. Sitten me ajetaan Suomessa. Tsaikalla.